No niin, Nasu, vanha. Kerro meille kummitusjuttu. Jotain, missä on CJ? ja Big Smoke ja yön hiljaisuuden kolinaa. No Peppa? asiassa ajattelin kertoa vähemmän pelottavan tarinan tiedemiehestä. Hullu Nasu. Oi ei ollenkaan kausta. Kovin iloisesta ja onnellisesta. Olipa kerran. Hei, keskellä kirkasta päivää. Jopa vähemmänkin pelottavan kummitusjutun on tapahduttava yöllä, kuules. Oi, mutta tämä tapahtuu Yöllä, aamulla. illalla. Oi. Voi. Noin on parempi. Tosin pieni ukkosmyrsky ei haittaisi. Niin, kuten olin sanomassa. Oli hyvin iloinen ja kiltti tiedemies. Hillo voileipä. Suosikkini. Ja se on niin terveellisille niin noissa ja nikkisousta myös. Jestas! Mikä hätänä? Big Smoke! Tämä tarina on niin epäpelottava, että pelottaa. Minulla on parempaakin tekemistä kuin kuunnella tätä. Taidan mennä leikkaamaan varpaankyntäni tai Help me! Help me! Nigga! parempaa leikkaan puhivihusmakelappaa leikkaan puhin varpaankynnet. Tiikeri, missä sinut tapasi ovat? Tiedän minä, mutta hauskempaa niillä on kuin minulla. Tiikeri, ole kunnolla. No jos kerrot kertomuksen tiedemiehestä, tai hirvi, hänen pitäisi ainakin tietää tiedemiehestä. No Niin kuin rakentaa Asnekarruhin hirviötä. Hirviötä. Jee, Frankenpuhin hirviötä. Voi. Nyt kyllä harmittaa. Se loistava. Paitsi sen pitäisi olla hieman isompi kuin tuo. Ei, vielä isompikin. Isompikin. Voi, joo. Ja tuota minä kutsuisin tiedemiestä. Oi, auttakaa, pelastakaa minut. Auttakaa, pelastakaa. Oi, tämä on niin kovin pelottavaa. Ole niin, joo. Pardon. Pinaattikeitto ja vetäisin vielä Hunaja. Hunaja. Oi itku. Hirvi! All we had to do was follow the damn train, CJ! Unalla. Se oli pysäyttämätön, tämä hirveän jättiläismäinen hirviötys. Oi, voi! Ikeri, pelkäänpä, että tästä on tullut ei ollenkaan ole nähdä niin nauttava tarina. Ehkä minun pitäisi kertoa se. Ei hirviön tarvitse olla ihan noin iso. Olet oikeassa, Nasutin! Sen pitää olla 4 kertaa isompi! Tiikeri, olen saavuttanut elokuvan raja-ajat. No niinpä oletkin. Ehkä meni 2 metrikiloa överiksi. Kiitos, Tiikeri. Ja niin, hirviö palasi. Hän on! Se, joka rakensi hirviön! Oi, pysäytäkää tarina! Anteeksi, se oli vahinko. En minä tarkoittanut. Ihan totta. Halusin sen olevan kiva, ei niin pelottava tarina. Mutta Nasu, eihän tässä ole Nasu. Hassu tarina! Niin, Nasu. Hirviötä ei ole. Sinulle ei vihoitella. Ai ei. Sinun pitäisi erottaa, mitä on totta ja mitä ei ole. Vai mitä puhuu? Kyllä, Nasu, sinun pitäisi. Ja pitäisi minunkin. Voi.